Oikealla edessä tankki on myös. Joo. Vittu, joo. Mikä siellä on? Nyt se pylväs perseestä pois. Pistin pyörimään. Sinä voi, voi jo katella noita puolustuksia vähän. Tässä ei ollut mitään turhaa musiikkia. Mietin just, että missä on eeppiset musiikkia. No, niitä ei tässä jostain syystä ollut. Toi on muuten panssarintorjuntaohjus. Se tekee aika höpöä. Pitäisiköhän Henksiin freestyle räpätä tähän päälle? Laitetaan Cannibus rapping in freestyling in army video pyörin. Joo. Alright, täällä, niin jo. Täällä ollaan. Tässä on tavaraa löytyy. Sitten vahinkolaukaus. Joo, joo, kannattaa tuon noin kontrollit vaan silleen, joo. Ammu, ettei ammu kaveria vahingossa. Joo. Mut et sä voit periaatteessa näppäimistölläkin ajattaa ilman, että tarvii puhua. Joo, itse asiassa jos tehdään silleen Nikola, että jos mä painan niin kun, että oikealle tai vasemmalle, niin ota suoraan 90 astetta käännös. Tempi. Ajoneuvo. 1, 2, 3. Onko lupa ampua? Joo. Tuli vapaa. Sähkölinjat on mahdoton este. Vihollisia edessä. Oh shit. Mitä vittua? Mitä tää tekee? Tää jää, joo. Yli mennään! PST on vielä hengissä. Sinkkoa tulee vasemmalta puolelta, kiitos. Nyt on varmasti kuollut. Valmistautukaa sitten panssarikohtaamiseen. Joo. Kohde. Kohde kello 10 osuin. Tuhosin yhden panssarivaunun. Jalkaväkeä tulossa.
Karttulan suunnasta on sitten tulossa ne 4 taistelupanssarivaunua. Varovasti. Panssariajoneuvo West 250. Okei. Tää on hyvä taktiikka ottaa tämmösiä vähän niinku jojo liikkeitä, että isketään, mutta myötä yritetään isketään. Näin se on oikeastikin. Paitsi jos saataan yksin tankissa. T80 ampuu meidän suuntaan. Oho, kiinni. Satanan pylvää. Otin osuma. Edessä tankki. Oikealla edessä tankki on myös. Joo. Vittu, joo. Mikä se on? Nyt se pylväs perseestä pois. Jos ne on titaanista tehty, teillä on oikealla joo siellä niin jalkaväkeä. Edessä tiellä on... Liikkuu. Joo. Panssarivaunu. Tuhottu. Sinä? Kumpaa? Ota vaan, eli jos mä peruutan ja vasen, niin silloin tota... eli niin kun... tonne, tästä katsottuna tonne. Nokan vasemmalle. Nokka oikealle, eli perä vasemmalle. Eli peruuttaessa myös perään vasemmalle ja sitten eteenpäin, niin nokka vasemmalle ja ootteko kunnossa? Meillä on tykki on keltaisella, eli vähän mulla on koko panssarivaunu keltaisella ja tykki punaisella. Niin, mennäänkö korjaamaan? Jääkää tähän puolustamaan, mä käyn korjaamassa. Kyllä tää third personi on suklaata oikeesti. Joo. Kun siis me Kyllikissä pelattiin veteraanilla, niin ei mitään tällaista ollut. Miten mä saan third personi? Numero näppäimistöstä enteriä. Ai sä oot ajanut vanhalla tyylillä. Joo, ootko Nikola ajanut niinku sisällä? Uatsi on tulossa. Kyllä on vitus. Nice. No siinä on kyllä niinku autenttinen. Tai sehän on ihan autenttinen. Niin mäkin olen. Jos tätä pelaisi niinku silleen tavallaan ns. Autenttisesti, niin olisi vaan first person. Niinku Kyllikissä. Niin. Niin. Siinä on se varmaan se hylätty TCT2. Mikä toi ilmoitti? Kello 9. Oh, se on meidän vieressä. Oh. Neutralisoita. Nikolahan on vähän niinku tekoäly tässä tai siis muistan tätä pelannut ja näitä samoja. Musta tuntuu semmoista tekoälytä nyt tässä. Joo. Niin. Se on ihan täydellinen se samanlainen siis liike, mikä tuntuu kun tätä pelaa niinku tekoälyn kanssa. Niin, oi, mä tota osumaan. Mä haluan murhata ihmisiä, en mä halua vittu istua peltipurkissa ja saatana kääntyä 4 ilmansuuntaa. Joo. Voidaan me vaihtaa tässä välissä, jos halutaan. Vaihdetaan vaan. Oho, mä haluan aika loukkaan. Tuleeko Ramiseltä vai mennäänkö meidän? Joo, menkää vaan, mä oon tässä 200 metriä teidän perässäni. Eli tosta pitäis päästä vaan läpi. Eteenpäin. Kuolema telaketjuilla. Mikä sieltä ampuu? Se on tossa talon vieressä vasemmalla maassa, siellä on joku. Yes. Mitä toi paskus toi? Oli hetki, miten mä vaihdin? Voinko mä ajaa ton mortaarin päältä?
Se on ajoneuvo, niin se aiheuttaa vahinkoa. Älkää millään ajako toista ajoneuvoa päin, kun tää on Operation Flashpoint. Asiat voi glitsata. Niin monta vuotta pelannut tätä. Onko se joku äijä elossa? Joo, tossa on kaksi mortaaria meidän vieressä. Nice. Kuoli. Siitä. Sitten tossa vasemmalla on vielä tossa. Uskassa. Nice. No tämähän on kätevää, kun ei tarvitse keskenään kommunikoida ollenkaan. Niin sä vaan komennat. Niin, vaan on nappia ja sitten tekeen tämä tässä. Mä oon NPC. Kyllä. Tää on tosi häkellyttävää, että sä samalla systeeminä komennat ihmisiä ja noita noin niinku NPC:itä tässä pelissä. Mitäs, jos nyt oltais armeijassa, niin mitä komentoja Nikola antaisi niinku suullisesti mulle, jos olisiko näitä samoja siis eteenpäin? Joo, itse asiassa ne on ihan samoja siis Parolannumen miehenä, niin tää on hyvin yksinkertaista ja selkeetä tää niinku kieli, että ryhmän johtajana käskee, että kaikki maahan, niin sit se huutaa, että kaikki munat turpeeseen. Joo, kyllä. Joo, tämäkin on klassikko. Tämäkin on klassikko, kyllä. Korpoon ja... Ja mä vielä suurimman osan niistä ääninäyttelijöistä tunnen henkilökohtaisesti, niin se on vielä aika hauskaa. Eli tietyt tyypit pelas omalla äänellään Kyllikissä. Kohde Northwest 50. PDST:tä. PMP. Tuhottu. Nice. Eikö siellä jo? Saitte toisen silkan. Molemmat skudit taitaa olla tuhottu. Mä en muista, että toimiks tässä toi tehtävän päättötriggeri. Victory. Toimi se. Aika hyvin. Kolme äijää hoiteli. No panssari vaan puoli joukkue. No niin. Siis panssarijoukoissa on tosi vähän miehiä. Siis kolme miestä on niinku yksi TC2 miehistä. Niitä sä lyöt kolme kasaan, niin 9 tyyppiä joukkue. Et niinku... Jep. Ja kun tässä on tarpeeksi tehokas tää kärry, niin... Joo, Leopardihan on ihan käypä peli. On joo, kyllä. Soiva peli.